tehdään ja miten se päivä rytmitetään mielekkäästi niin, että siellä on riittävästi taukoja, hyvä jaksotus niille. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Nós somos cidadãos do terceiro mundo e nesse canal a gente reage ao primeiro mundo. Nesse vídeo a gente vai reagir ao programa alimentar das escolas finlandesas. Então pedimos que, por favor, você considere se inscrever, ative as notificações e também deixe mais sugestões para mais vídeos como esse lá no nosso Instagram. E agora vamos para a reação. Suomalaisessa koulussa tarjotaan joka päivä lämmin ateria. Eli Suomen laki sanoo, että koulupäivän aikana oppilaalla on oikeus tarkoituksenmukaisesti järjestettyyn, täysipainoiseen, ohjattuun ja maksuttomaan ruokaan ja ruokailuun. Ja se ruoka valmistetaan joko koulussa tai sitten se jaetaan koulussa. Eli saman kunnankin alueella se valmistaminen voi olla hyvinkin erilaista. Eli jos kunnissa on vaikka pieniä kouluja, jonne matkat on pitkät, niin silloin on järkevää, että siellä on oma keittiö, jossa se ruoka valmistetaan alusta saakka. Essas imagens são do lugar na Finlândia? Porque é tudo muito organizado, muito limpinho, né? Tudo brilhando. Ja sitten on taas isompia yksiköitä ja lähellä vaikka keskuskeittiöä, niin silloin on tarkoituksenmukaista, että siellä osa sitten tulee isosta keittiöstä ja sitten se jaetaan vaan se kouluilla. Tänä päivänä on aika tavallista, että koulussa on erilliset kouluravintolat tai kouluruokalat, johon sitten tullaan oppituntien väleissä erillisellä ruokatunnilla syömään. Näiden hyvä puoli on se, että se koko ruokailu voidaan kokonaisuudessa. Uau, eu acho impressionante país que tem como prioridade a educação, porque a gente consegue perceber aqui toda a estrutura que foi montada para poder fornecer a alimentação necessária para os estudantes, sendo isso uma lei. Então eles precisam estar seguindo isso como lei. E eu acho isso impressionante, realmente fantástico. Eu estou impressionada com o nível do que eles estão oferecendo lá. Para mim, isso é como um restaurante. É muito diferente do que a gente tem nas escolas aqui. E eu não sei, mas esse é o programa das escolas públicas, né? Järjestää siinä yksittäisessä paikassa ja selkeästi erotetaan se koulun oppimistyö ja sitten se ruokailu erikseen. Mutta on myöskin kouluja, pieniä kouluja, joissa ruokailu tapahtuu ihan luokkatiloissa. Keittiöt on varustettu todella hyvin, jos ruoka valmistetaan itse. Sieltä löytyy uunit ja siellä löytyy esikäsittelyyn laitteistot ja myöskin tilat suunnitellaan niin, että ne on niin kuin työntekijälle ergonomisesti mielekkäitä. Ja sitten jos sitä ruokaa on siirreltävä sieltä valmistuskeittiöstä sinne varsinaiseen ruoan jakelupisteeseen, niin sitten tietysti on. Existe espaço ergométrico, inclusive para as pessoas que trabalham lá. Eu não tenho palavras, realmente é tudo muito, muito. Eu não sei o que dizer, porque pra gente isso parece uma coisa luxuosa até, mas é apenas a forma como eles tratam os alunos. Os é alunos, magnífico. Sim, os alunos, mas também os funcionários. Porque é incrível, a estrutura. Tudo foi pensado para todas as pessoas que vão ocupar esse espaço. Isso é impressionante. On kehitetty sen tyyppisiä astioita ja kuljetuskalustoa, jotka joko pitää ruoan kylmänä tai sitten lämpimänä. Eli tähän ruoan kuljetukseen liittyvä kokonaisuus on todella tärkeää. Että siihen liittyy paljon erilaisia hygieniavaatimuksia ja myöskin lämpötilavaatimuksia. Suomalainen kouluruoka täyttää aina terveellisen aterian kriteerit. Meillä on Suomessa kansallinen ravitsemusneuvottelukunta, joka laatii kansalliset ravitsemussuositukset. Ja näillä kansallisilla suosituksilla on jo vuosikymmenien perinteet. Eli terveellinen ateria on aina. Eu não acredito que ainda é realizada a alimentação é feita com base no nutricionista.
Eu realmente estou chocada porque a realidade do que nós temos nas nossas escolas aqui é totalmente diferente. Eu estudei em escola pública e o que a gente comia lá não chegava nem perto dessa comida. Muitas vezes a gente encontrava até mesmo pedra no lanche. Então, é surreal isso que a gente está vendo. É surreal. Kaiken ateriasuunnittelun lähtökohta. Siellä aterialla tarjotaan yleensä sekaruokavaihtoehto ja sitten suositeltavaa on, että tämän sekaruokavalion rinnalla on tarjolla myöskin kasvisvaihtoehto. Ja sitten jos on ihan jotain eettisiä uskontoihin liittyviä ruokarajoitteita, niin nämäkin otetaan huomioon. Ja jos oppilaalla on terveyteen liittyviä ruokavaliorajoitteita, niin ne otetaan myöskin huomioon. Ja sitten usein tämä ruoka tarjoillaan eri paikoista. Esimerkiksi suoraan voidaan antaa se keittiöstä. Kun oppilas saa mahdollisuuden valita itse, niin olemme huomanneet, että myöskin silloin varmistetaan se, että kaikki oppilaat myöskin syövät päivittäin sen tarjotun aterian. Esiopetuksessa, perusopetuksessa ja toisen asteen koulutuksessa tämä tarjottu ateria on aina oppilaalle, lapselle, opiskelijalle maksuton. Eli se käytännössä rahoitetaan julkisesti, julkisilla varoilla, kunnan varoista ja valtion varoista. Kouluruokailu on kokonaisuus. Kysymys on ylipäätään koko koulupäivän rakenteesta, että miten koulutyöpäivä, miten se lukujärjestys tehdään ja miten se päivä rytmitetään mielekkäästi niin, että siellä on riittävästi taukoja, hyvä jaksotus niille työjaksoille ja sitten niin, että myöskin se energiatasapaino ylläpidetään oppilailla. Toinen. E essas imagens que estão mostrando são das escolas finlandesas. E é de uma qualidade, o ensino é de uma qualidade enorme. Todas as informações que estão sendo passadas nesse vídeo, eu me sinto impactado, porque uma coisa assim é um lugar perfeito. Osa on se, että ateria ja kaikki mitä koulussa tapahtuu on myöskin oppimista varten. Eli siinä yhteydessä myöskin oppii siitä ateriasta, yhdessä syömisestä ja ylipäätään siitä, että mitä on suomalainen ruokakulttuuri ja miten rakentuu kestävä, hyvä arkityöpäivä. Ruokailu on niin kuin osa semmoista kestävää ruokakulttuuria ja silloin on myöskin pohdittava, että mitä ruokaa tarjotaan, miten tuotettua ruokaa tarjotaan. Ja me olemme luoneet erilaisia kestävän ruokavalion kriteereitä ja suosituksia. On tärkeää myöskin, että mistä ruoka-aineesta ja miten hankituista ja miten tuotetuista ruoka-aineista se ruoka koostuu. Ja tässä paikalliset päätökset on merkittäviä. Korostuneessa asemassa juuri tänä päivänä on kasvikset, hedelmät ja marjat. Ja myöskin niiden tuotantotapaan keskitytään, eli luonnonmukainen tuotantotapa on sellainen, jota tuetaan erityisesti. Se, miten se on tuotettu, minkälaisia ruoka-aineita sen aterian valmistuksessa käytetään, ovat asioita, joita nuoret myöskin kysyvät ja joskus myöskin kyseenalaistavat. Ja siksi se tarjonta koko ajan kehittyy yhä kestävämpään suuntaan myöskin käytännössä. Eu tô em choque. Eu tô realmente em choque. Porque isso é impressionante. Isso é o que a gente vê o resultado no investimento de uma educação num país que oferece uma educação de qualidade, mas também oferece toda a estrutura necessária para o aprendizado e o bem-estar do aluno na escola, mas também atende a necessidade das pessoas que vão trabalhar na escola também. Uau! Isso é uma coisa que explode minha cabeça. Isso realmente foi impactante, porque é um país assim que está num patamar altíssimo.
E quando a gente fala de ser um país de primeiro mundo, esse tipo de coisa deixa bem claro, né? O quão desenvolvido a Finlândia é um país perfeito. E é impressionante para a gente que mora num país onde as escolas públicas estão numa situação horrível e que muitas vezes, inclusive eu já presenciei alunos, na época que eu estudava, alunos que só tinham aquilo para comer e às vezes a comida até faltava e eles não conseguiam comer. Então, realmente é uma loucura você ver esse tipo de coisa, ver o quão bem os alunos, os funcionários, todos são tratados na Finlândia. O imposto que eles pagam é caro, mas olha o retorno. Isso é um motivo de você ser feliz por estar pagando esse imposto. E uma coisa que mais me impressiona é que no nosso país, isso é lei. É uma escola pública de qualidade, uma escola pública para todos, dá um suporte para os alunos. Deveria ser respeitada no nosso país a lei e, infelizmente, não é. Então, a gente vê a Finlândia e a gente fica realmente impressionado e maravilhado vendo isso sendo colocado em prática. E o resultado disso, obviamente, é um país de primeiro mundo, muito avançado e perfeito. Sem dúvidas, mas essa foi a reação desse vídeo. Então, se você gostou, aproveita para se inscrever, ative as notificações e também deixe mais sugestões para mais vídeos como esse lá no nosso Instagram. Muito obrigado por assistir esse vídeo e a gente se vê na próxima reação. Tchau!